itsensä haastamisesta tässä on kyse. Jos meinaa oppia lisää, niin sit pitää väli pakottaa itsensä myös oppimaan lisää. Et ei aina myöskään itselleen vaihtoehtoja. So this is already the startup, right? Yeah. The corner there. Yeah. From here it doesn't look so big, but when you go there and you don't test, you realize it's pretty big. Mun tietojen mukaan tämä on isoin koskaan tehty valoinstallaatio pinta-alallisesti. Luonnon kanssa on sitä aina omat haasteensa. Äärimmäisiä paikkoja. Vähän ryydyttää. Ota jyrkempi nousu, mitä ajattelin. Vaikka sen tietää, että siinä on paljon työtä, mutta siinä maastossa tohon aikaan vuodesta, niin se ei tule kevyt keikka olemaan. Joo, siis vitunmoista säätö on se keskikennun kanssa, että ne arpoo nyt, että millä vitu se saadaan tonne, vaihdetaanko vielä kenui, vaihdetaanko aikataulu ihan vitun levällä tämä homma. Että niin kuin Tärkeintä on se, että saadaan oikeat ihmiset sinne hommiin. En tarkoita sitä, että ne on teknisesti niin kuin vahvoja ihmisiä, vaan lähinnä henkisesti. Se ei kestä yhtään ihmistä, ketä siinä ei ole niin kuin osa sitä ryhmää. Onni, Kari. Tuleeko se sinne se 13 sähkö sinne ylös asti? Voi vittu, jos näin lähe. Ei onni. Topissa ei kenut käynnisty yksikään. Kenut ei käynnisty, ei yksikään. Mulle epäonnistuminen on sitä, että alkaa pelkää jotain asiaa niin, ettei edes yritä. Se, mitä se asia onnistuu, se asia vai ei, niin se on eri asia kuin epäonnistuu. No niin, ketkä kaikki kuulolla? No niin, tilanne on semmoinen, että koronaviruksen takia show on peruttu. Mulla on sanottu tosi paljon elämän aikana, että toi ei ole mahdollista. I got the power! Eihän mikään mahdollista, jos et sä koita niitä tehdä. Tästä tulee make. Tai sit kaikki on mahdollista, jos sä alat vaan tekemään.